on aiheena tämmöinen virtaan haastaviin aikoihin, miten löydän itsestäni turvavaihteen. No, mitä sen otsikon takana on, niin no, meidän webinaareissa on usein puhuttu johtamisesta ja siitä, kun mennään juurille päin, niin puhutaan itsensä johtamisesta ja tänään mennään ehkä vielä yksi pykälä siitä kohti juuria, eli puhutaan itsetuntemuksesta ja otetaan sieltä semmoinen asia kuin stressi ja mitä kaikkea siihen liittyy, miten sitä voi käsitellä tai miten sen ensinnäkin tunnistaa ja voiko sitä jopa hyödyntää jossain. Ja sehän on projektityössä, projektien käynnissä ollessa erilaisten aikataulujen ja laatutavoitteiden kautta usein läsnä ja tietysti muussakin työssä, että projekti ammattilaiset ei ole tässä mitenkään erityisasemassa, että vain me saataisiin nauttia stressistä, vaan kyllä siihen pääsee kaikki muutkin käsiksi. Ja se tietysti näkyy muussakin kuin siinä, mistä se aiheutuu. Että jos se aiheutuu työstä, niin kyllä se silti näkyy yksityiselämän puolella ja varmasti päinvastoin. Että jos se juurisyy siihen stressiin on siellä yksityiselämässä, niin varmasti se heijastuu työelämänkin puolelle. Mutta täällä on tänään minua parempia asiantuntijoita tähän asiaan paikalla, eli mä päästän täältä ääneen sitten seuraavaksi tuon Taina Rämökorpisen ja hänen kanssaan muutenkin yhdessä tiiminä töitä tekevän Tiia Arjanteen. Eli Taina, ole hyvä ja mikki auki ja mennään päivän epistolaan. Kiitokset Joksi alustuksesta. Ja mun nimi on todella Taina Rämökorpinen ja mä olen Peili Consulting Oy:n toimitusjohtaja. Mä oon myöskin pitkäaikainen PRY-aktiivi ja PRY:n hallituksen jäsen, eli tämä projekti Ammattilaiset on mulle aika tuttu yhteisö ja siellä on tullut monenlaista tehtyä. Mutta jos mä mietin nyt tällä hetkellä mun päivätyötä, eli mikä on mun tärkein tehtävä, niin mun tärkein tehtävä tänä päivänä on rakentaa tulevaisuuden työelämää yhdessä meidän hyvin laajan valmentajaverkoston kanssa ja tukea heitä siinä työssä. Ja silloin kun me mietitään kokonaisvaltaisesti ja isosti sitä, että miten meidän työelämä voisi olla parempaa, niin onnistuneet suoritukset kumpuaa aina ihmisistä. Kaikki kunnia, prosesseja ja työkaluja kohtaan, mutta joka tapauksessa keskiössä on aina ihminen. Ja silloin vuorovaikutuksen ja yhteistyön teemat on merkityksellisiä ja käytännössä ei ole väliä sillä, mikä se kohderyhmä on ja mistä aiheesta keskustellaan tai mikä on niin kuin siellä polttopisteessä, niin joka tapauksessa vuorovaikutuksella on aina sijansa ja yhteistyöllä on aina sijansa siinä. Ne kohderyhmät, jotka tietysti niin kuin aika usein tuossa meidän valmentajajoukossa ja valmentajaverkostossa on niin kuin ytimessä, on johtoryhmät, esimiehet, muutosjohtamisen teemat ja tietysti projektijohtaminen on yksi myöskin hyvin oleellinen asia. Eli kaikissa puhutaan ihmisistä. It's all about people. Ja nyt sitten niin kuin tällä hetkellä me voidaan niin kuin ajatella, että me eletään poikkeusoloja. Ja sitä on toitotettu jo ihan liikaakin, mutta kuitenkin meidän pitää niin kuin palauttaa se mieliin, että no itse asiassa sen jälkeen, kun tilanne tästä hiukan lieventyy, niin normaalissa ja kiivassakin työelämässä, niin meillä on ihan riittävästi haasteita. Kellotaajuus tihenee kaiken aikaa. Ja meidän tulee huomaamatta eteen toistuvasti tilanteita, joissa meidän omat voimavarat tuntuukin olevan hukassa. Nyt meillä on mahtava hetki pysähtyä ja herkistää aistit aiheelle ja astua rohkeasti nyt itsetuntemuksen polulle.
tuo, mitä Joksi tuossa alusti, eli kertoi, että voitte laittaa viestiä sinne joko meille henkilökohtaisesti tai sitten sinne ihan yhteiselle kanavalle, niin todellakin rohkaisen ja toivon, että teette niin, koska meillä on ajatuksena myöskin tuolla lopussa puhutaan vähän enemmän siitä, että me rakennettaisiin sellaista polkua itsetuntemuksen maailmaan ja näitä webinaareja saattaisi sitten tulla eri aiheista useampiakin ja silloin on kovin tärkeää tietää, että minkälaiset asiat teitä kiinnostaa. Nyt mä siirrän puheenvuoron Tiialle. Ole hyvä, Tiia. Tervetuloa munkin puolesta kaikki. En sano stressaamaan, vaan stressin pariin. Nyt tämä tunti voi olla semmoinen, jolloin saa olla täysin stressaamatta. Lyhyesti mun esittelystä vois sen verran sanoa, että pitkästä iästäni huolimatta olen ollut vain kolmessa työpaikassa. Aloitin Helsingin kaupungin mielenterveystoimistopsykologina, eli mä olen terapiamaailmasta lähtenyt. Siirryin 87 yritysmaailman palvelukseen ja siitä lähtien olen sitten ollut monenlaisissa jutuissa mukana, niin kuin nyt ymmärrettävästi näinä vuosikymmeninä on ehtinyt. Mutta aina tulee kaikkea kivaa uutta. Esimerkiksi tänään projektiammattilaisille ja muillekin stressisessio tunnin verran. Tervetuloa kaikki mukaan. Mun tämän teeman taustalla on mun tavallaan se mun intohimo terapian tekemiseen. Mä olen kouluttautunut sensomotoriseksi traumaterapeutiksi. Ja tämä sensomotorinen traumaterapia perustuu aivotutkimukseen. Ja niillä linjoilla ollaan siis. Niiden ajatusten pohjalta, niiden teorioiden löydösten pohjalla ollaan tänään stressin äärellä. Ole hyvä, Taina. Taina, mikrofoni. Taina, mikrofoni, joo. No niin, lähdetään ihan stressistä, stressin määritelmästä. Siis mehän kaikki tiedetään tarkkaan, mitä stressi on. Siitä voi lukea niin kuin melkein päivittäin lehdistä tai mediasta. Mutta siis yksinkertaisimmillaan ajateltuna ja vähän rankallakin tavalla ajateltuna, niin keho on, siis stressi on sekä kehon että mielen, siis koko organismin, jos me ajatellaan itseämme tämmöisenä isona mekanismina, se on puolustusmekanismi koettua hätätilaa vastaan. No hätätilahan voi olla ihan mitä vaan. Jos mä nyt esimerkiksi tehtäisiin tämmöinen pikagalluppi, mitä emme tee siis, mutta jos tekisimme pikagallupin tässä esimerkiksi siitä, että miten tämä koronavuosi on teitä stressannut vai onko se stressannut, niin me saataisiin valtavan määrä erilaisia vastauksia siitä, miten se on näyttäytynyt tai ollut näyttäytymättä. Eli ihminen on hyvin yksilöllisesti stressiin reagoiva samoin. Tai siis stressiin me reagoidaan hyvin samalla lailla, mutta siinä me ollaan erilaisia. Mitkä asiat meitä stressaa? Että se on kauhean subjektiivinen kokemus. Että se, mikä stressaa toista, ei stressaa jotain toista lainkaan. Jos nyt vielä sen verran palataan tähän koronaan, että mehän ollaan voitu jo lukea, kuinka joidenkin ihmisten mielestä on ollut maailman ihaninta aikaa ja vihdoinkin saa tehdä asioita sillä lailla, ettei tarvitse olla koko ajan tekemisissä ihmisten kanssa ja tule kaiken maailman häiriötilanteita siellä toimistolla, kun saa olla etänä ja niin edelleen. Ja toiset taas kaipaa hirveästi sosiaalisia suhteita ja näin me ollaan erilaisia. Ja sehän on aivan ok ja meidän täytyy sen todellisuuden kanssa elää. Mutta siis tämän voisi kahteen jaotella tämän stressin. Me voidaan puhua niin kuin tämmöisestä pikastressistä tai shokkistressistä. Siis se on nopeasti heräävä ja usein lyhytaikainen reaktio johonkin hetkelliseen järkyttävään juttuun, joka menee, siis se järkyttävä juttu menee niin kuin ohi. Ja keho ja mieli palautuvat yllättävän nopeastikin sitten tämmöisestä shokkistressistä normaalitilaan. Ja siihen on keholle ja mielelle ihan oma mekanisminsa.
tietysti, ja voidaan luottaa siihen, että meidän sisäiset mekanismit hoitaa tämmöiset shokkistressit kyllä aika nopeasti pois. Pitkittynyt stressi, eli siis jatkuvan paineen kokemus, joka aiheuttaa siis tämmöisen kroonistuvan tai jopa jo kroonistuneen tilan, on vähän hankalampi juttu. Voisi ajatella, että toi shokki on niin kuin yksi tapahtuma ja tämä pitkittynyt stressi on tapahtumien sarja usein, joka niin kuin pikkuhiljaa tuuppaa ihmisen mieltä ja kehoa stressin suuntaan. Ja se hankaluus on siinä se, että me ei sitä huomata. Että se tapahtuu niin vaivihkaa, että me pikkuhiljaa ajaudutaan kroonistuneen stressin tilaan. Kun ihminen on kauhean sopeutuvainen, me ruvetaan luulemaan, että se on ihan normaalia. Me ei huomata enää, että tässä onkin jotain ikään kuin epänormaalia tai kovasti normaalista poikkeavaa. Me turrutaan siihen, että me ollaan kroonisessa stressissä. Ja nyt on hirveän tärkeä niin kuin mun mielestä se seuraava kysymys, että mistä stressin oikeastaan sit tunnistaa. Jos googlaa niin kuin stressin oireita, niin löytää sivukaupalla, tai siis sit linkkaa johonkin itsensä, niin löytää sivukaupalla stressin oireita. Ja kun oirelistat on niin hirveän pitkiä lukea mistä tahansa, niin se tuottaa hankaluutta, koska joka ikinen suomalainen voisi sanoa, että joo, mulla on stressi. Eihän se ihan näinkään ole. Mä oon tähän kerännyt sellaiset stressin oireet, jotka on erittäin tyypillisiä. Voisi sanoa, että kardinaalioireita. Sellaisia oireita, jotka on helppo huomata ja joihin on myös sitten, joiden perusteella voi todellakin sitten todeta, että hei, mulla taitaa olla stressi. Ettei käy niin, että vuosia on kroonistuneessa stressissä. Eikä oikeastaan tiedä, että niin on käynyt. Ensimmäinen oire on nähdä punaista. Ja sehän tarkoittaa sitä, että kiukuttaa kovasti. Ärtymyskynnys on kovasti alentunut. Ja tämä kaikki liittyy siihen kokonaisvaltaiseen tapahtumaketjuun kehossakin, eli meidän stressihormoneihin, jotka siellä rupeaa jylläämään välittömästi, kun organismi havaitsee stressin, vaikka se olisi itselle tiedostamaton. Niin tämä ärtymyskynnys alenee ja hirveän pienetkin asiat alkaa niin kuin ärsyttää. Et jos huomaa ärtyneisyyden lisääntyvän, niin kannattaa hetkeksi pysähtyä sen ääreen ja kysyä itseltä, että hetkinen, onko tämä stressin oire vai onko nyt jotain vaan erityistä ärsyttävää ympäristössä tai itsessä omassa tekemisessä. Sehän voi olla myös kovaa ärsytystä itseä kohtaan. Toinen hyvin tyypillinen oire on unen ja nukkumisen häiriintyminen. Se voi tapahtua kahdella tavalla. Joista ensimmäinen on se, että on vaikea saada unta. Ja sehän liittyy usein siihen, että ajatukset kieppuu päässä ja ne ei jätä sua rauhaan. Ja se ajattelu on stressinomaista, puhutaan siitä vähän myöhemmin enemmän, mutta stressinomainen tarkoittaa noidan kehämäistä ajatuskulkua. Eli sä aloitat yhdestä ajatuksesta, ajattelet sitä hirveästi ja sä päädyt samaan ajatukseen. Eli se ajatus ei lähdekään viemään sua mihinkään eteenpäin, vaan se palaa takaisin. Ja tämmöiset ajatusnoidankehät pitää sua valveilla, sä et millään pääse uneen. No se on vielä niin kuin lievempi oire unen suhteen. Vakavampi oire, josta kannattaa selkeästi huolestua, on se, että uni häiriintyy aamuyöstä. Uni on vahvasti itseään ylläpitävä mekanismi, eli unella on paljon mekanismeja, joilla se pyrkii pitämään siis tämän kehon ja mielen unitilassa, koska uni on meille niin tärkeä, niin sille täytyy olla
paljon hyviä mekanismeja. Mutta jos sä rupeat heräilemään, se on usein 4-5 maissa. Ja se liittyy ihmisen fysiologiaankin monella tavalla, mutta ei mennä siihen. Mutta se on siinä 4-5 maissa, kun se silmät yhtäkkiä aukeaa. Ja sä usein heräät, et todellakaan virkistyneenä, vaan vähän niin kuin sen kauhun tunteeseen, että ei voi olla totta. Sä katsot kelloa ja ei, mun pitäisi olla 9 virkeä ja nyt mä jo tässä kiepun. Ja on myös vahva tunne siitä, että uni ei enää tule. Eli se on se niin kuin jännällä tavalla vähän niin kuin valheellinenkin vireystila, virkeyden tunne. Ja siihen kannattaa ihan havahtua, että jos aamuin heräämistä tulee ja se jatkuu viikon ja erittäin vakavaa, jos se on jatkunut 3 viikkoa, niin silloin kannattaa ehdottomasti miettiä ja ottaa käyttöön niitä keinoja, joita myöhemmin käydään läpi. Tyypillistä on myös kehon energiatalouden häiriöt, jotka näkyy siis ruokahalun muutoksissa. Joko niin, että tekee koko ajan mieli syödä. Eli nälän tunne on ikään kuin voimistunut. Ja tähän liittyy siihen, että totta kai kun keho, tai siis mieli, aivot hälyttää sitä hätätilaa, että hei, tästä pitää selvitä hengissä, vaikkei nyt ollakaan juoksemassa leijonaa karkuun, niin keho toimii yhä ihan samalla lailla primitiivisesti kuin ennenkin. Se ryhtyy pitämään huolta siitä, että energiaa riittää. Ja se tekee siinä kaikkensa. Ja siellä on fysiologisia monitasoisia mekanismeja, jotka lähtee työntämään sinua sellaiseen syömiskäyttäytymiseen, että sulla on vähän koko ajan nälkä ja tulee sellaista niin kuin tunnetta, että vaikka syö niin kuin normaalisti, niin ei tulekaan kylläisyyden tunnetta. Tämäkin on fysiologinen tapahtuma. Ja tulee syötyä niin kuin enemmän tai tulee syötyä. Erityisesti tekee mieli makeaa ja rasvaista, koska ne on aivan loistavat keinot keholle ja mielelle pitää huolta siitä, että energiaa myös varastoituu. No sehän on selvää, että tässä seuraa lihominen. Ja lihominen sitten, eikö niin, voi helposti johtaa siihen, että ajattelee, että eikö mä nyt pysty tahdonvoimalla tätä syömistäni niin kontrolloimaan, että hyvät tavat on. Sitten tulee syyllisyyttä siitä, että on tullut kiloja lisää ja sitten miettii, että nyt mun pitää ryhtyä jollekin kuurille ja silloin ollaan menossa aivan vikasuuntaan. Eli mun niin kun ehdotukseni tässä kohtaa on, että silloin kun sä oot stressissä ja huomaat näitä ruokahalumuutoksia tähän suuntaan, niin älä silloin ryhdy laihdutuskuurille. Älä ota siitä niin kun lisäharmia itsellesi, koska se lisää taas stressiä. Taas mieli ajattelee, että nyt mä oon hätätilassa, kun mä oon niin vihainen itselleni, kun mä en saa tahdonvoimaa käyttöön. Okei, sitten on tämä toinen ääripää, ei paljon ruokahalua ollenkaan. Eli huomaa, että oho, en ole syönyt koko päivänä ja joku proteiinipatukka on tullut nappastua tai joku sämpylä äkkiä jääkaapista voita sämpylän päälle ja sillä mennään. Tai sitten taas kun päästään kahvilaan, niin kahvilassa joku sämpylä. Eli ruokahalu tyystin häviää. Ja sehän johtaa tietysti siihen, että jos kello 6 illalla ei ole vielä syönyt mitään, niin kyllähän se keho rupeaa huutamaan. Ja se huutaa sitten erityisesti taas sitä makeaa ja rasvasta taatakseen energiavarastoon. No luulisi, että kun ihminen ei syö tai syö niin kuin selkeästi vähemmän kuin normaalisti, että siitä laihtuisi. Mutta yllätys, siinäpä käykin niin, että lihoo silti. Sen vuoksi, että tämän hätätilan vuoksi keho on järkevä, viisas ja pistää kaiken, joka ikisen proteiinipatukan haukkauksen, jonka otat, niin se pistää sen varastoon. Eli näistä kolmesta, kiukustuminen, unen häiriintyminen, ruokahalun muutokset, niin mielellään hälytyskellot saisi jo soida. Meillähän on monenlaisia mekanismeja, siis tämän hätätilan
tasapainottamiseen. Ja ne on niin kuin puolustautumisia sitä vastaan, ettei tässä nyt henki menisi. Eli taas ajatellaan sitä leijonaa, jota karkuun me ollaan aikanaan juostu. Vaikkei siitä ole kysekään, niin keho toimii yhä samalla lailla. Meillä on puolustautumisen mekanismeja. Ja tässä kuvassa on hyvin tämä stressin sietoikkuna keskellä tämmöinen vähän niin kuin putki. Ja kun meillä on kaikilla eri kokoinen sietoikkuna alun perinkin, meillä on kaikilla niin kuin ikään kuin alue, jossa me pysytään sietoikkunassa. Kyllä me kestetään aika paljon monenlaista. Ja tämä on niin kuin putki, ja silloin kun me ollaan stressin sietoikkunassa, niin me voidaan sanoakin, että nyt menee ihan putkeen. Silloin menee ihan putkeen. Tuntuu, että asiat sullaa ja mukavasti voi tulla vähän hankaluuksia, mutta ei siinä niin kuin syöksä meitä mihinkään haitalliseen puolustautumismekanismiin. Me puolustaututaan usein kahdella tavalla. Me ollaan joko aktiivisia, ja meitä jotenkin opetetaan ja on tuettu siihen suuntaan, että no niin, tulta päin, ei saa jäädä tuleen makaamaan, ei muuta kuin aktiivisesti eteenpäin. Ja tämä on semmoinen asia, jota nykyään sitten tämän sensomotorisen traumaterapiankin tutkimuksen valossa ei välttämättä pidetäkään enää toivottavana puolustusmekanismina. Eli se aktiivisuus tulta päin, niin usein lisääkin stressiä, koska kun sä lähdet aktiivisesti touhuumaan esimerkiksi jollekin mielettömälle hikilenkille tai punttisalille painojen kerran, niin keho kokeekin, että okei, nyt tää tulee liikaa lisää rasitusta, lisää stressiä. Eli se, mitä me ollaan ennen pidetty turvovaihteena, niin mä romuttaisin sen nyt kyllä tässä niin kuin, sillä niin kuin laakia vainaa periaatteella, että ei noi aktiiviset välttämättä olekaan sit niitä, jotka meitä auttaa. Me joudutaan vähän semmoiseen hypertilaan, eli ylikierroksille. Jos meidät laitettaisiin EEG, siis aivosähkökäyrään, niin siellä huitelisi käyrä 26-27 hertsissä, ja se ei ole enää terveelle eikä mielelle, siis fyysiselle terveelle eikä mielelle niin kuin ollenkaan hyvä. Eli mä ammun nyt näillä puheilla aktiiviset alas. En tietenkään tarkoita sitä, että pitäisi nyt kaikki hikijumpat lopettaa, ei suinkaan. Puhutaan tästä vähän enemmän hetken päästä. Passiiviset on usein tämmöisiä siis jähmettymisiä, vähän niin kuin eläinmaailmassa on tämä kuolleeksi tekeytyminen. Eli ihminen niin kuin jähmettyy, se tuntuu usein siltä, että kerta kaikkiaan energia on valunut hukkaan. Ja vaikka niin kuin tuntuisi, että olisi energiaa tai pitäisi ehdottomasti tehdä jotain, niin sä et löydäkään minkäänlaista vaihdetta itsestäsi. Sä lösähdätkin sohvan nurkkaan ja ihmettelet, että miten mä niin kuin jaksan tuon seuraavaan ponnistukseen, vaikka se olisi kuinka pieni. Eli energian täydellinen häviäminen, jolloin ihminen todella jähmettyy, ja näistähän on jänniä tiloja ihan tuolta tietysti tuolta hoitomaailmasta tunnetaan tämmöisiä katatonisia tiloja ja muita, joissa se menee tosi, tosi äärilaitaiseksi. Ihan vaan pakko kertoa esimerkkinä, kun sensomotorisen traumaterapian koulutuksessa, kun sitä kävin, niin me katsottiin paljon videoita siitä hirvittävästä traumastressitilanteesta, kun World Trade Centerin tornit 9/11 romahtivat. Niin siitähän oli kuvattu videota ja niitä reaktioita. Jos katsotte niitä tarkkaan, niin hirveän monihan lähtee aktiivisella tavalla juoksemaan karkuun, joka oli siinä tilanteessa erittäin järkevää. Mutta me nähtiin myös semmoisia
videopätkiä, että ihmiset jähmetty aivan paikalleen. Ja te näitte tämmöisiä, niin kuin tämmöisiä. Ihmiset nosti kädet jopa niin kuin silmiä päälle ikään kuin, että mä en halua nähdä tätä. Ikään kuin mä haluaisin kieltää, että tämä tapahtuu. Mä en voi uskoa tätä. Ja nähtiin myös katatonisia tiloja, joita ei tosin videossa sitten enää nähty, mutta nyt tiedetään. Katatoninen tila on semmoinen, että ihminen jäämettyy niin kuin tähän asentoon esimerkiksi. Ja jos joku toinen tulee ulkopuolelta ja yrittää ottaa niin kuin sen asennon auki, niin tämä ihminen, joka on tässä katatonisessa tilassa, vastustaa tätä toisen yritystä avata liike samalla voimalla kuin tämä toinen yrittää. Eli tämä katatonia tarkoittaa todella kuolleeksi tekeytymistä sikäli, että jään tähän asentoon ikään kuin meinaan jäädä tähän, elämä loppuu tähän, en halua tämän jatkuvan. Ja tämä katatoninen tila on nykyään tullut valtavan paljon tavallisemmaksi kuin ennen. Ja se liittyy stressiin ja nimenomaan liittyy myös sitten stressistä, traumasta, pitkittyneestä stressistä johtuvaan posttraumaattiseen stressireaktioon. Posttraumatic stress disorder on se diagnoosi. Hei, nyt mä putoan aiheesta. Taina, muista mua. Mennään se eteenpäin. Ei, anna se olla hetki vielä. Tuossa stressin sietoikkunassa näette noita punaisia rukseja. Eli kun ollaan lähestymässä sitä, kun mennään tuonne puolustautumisen moodiin, niin ne on niin sanottuja orientaatiovaiheita. Eli silloin keho ja mieli jo hälyttävät. Ja nämä olisi hirveän tärkeitä itsessään huomata. Ja silloin nämä oireet jo tavallaan alkaa, erityisesti ärtymysherkkyys. Uneen saattaa tulla jo sitä ensimmäistä hankalaa, eli nukahtamisviive pitenee, siis vaikeus nukahtaa. Ja jos teillä on aktiiviranneke tai ourasormus, niin nehän kertoo nukahtamisviiveestä, eli kannattaa seurata ihan sitä dataa, mitä te niistä näette. Saa vähän tolkkua itselleen siinä, että mitä minussa tapahtuu tuossa orientaatiovaiheessa. Ne on niitä lieviä stressin oireita. Okei, sitten mennään eteenpäin. Nyt niin kuin ilokseni totean, että mä voin sanoa, että ei olekaan vaan turbovaihdetta, vaan on turbovaihteita. Ja tämä koko homma perustuu nyt tähän aivotutkimukseen ja sensomotorisen traumaterapian teorioihin ja ajatuksiin ja kokemuksiin. Meillähän on 5 informaatiokanavaa. Ja nämä informaatiokanavathan on meidän kokonaisvaltaisia keinoja ikään kuin keskustella kehon ja mielen sisäisesti. Ja me käytetään näitä informaatioita koko ajan, mutta nyt vasta on tullut hyvin ilmeiseksi, että nämä on aika ratkaisevat stressin hallinnan kannalta. Ja tuolla ylhäällä näette tuon kognition, niin sanon vielä tuon mitä lukee diassa, että keho ja mieli, siis koko organismi, pyrkivät tasapainoon näillä 5 kanavalla. Koko ajan, siis ilman, että me ollaan tietoisia siitä. Ja nyt mun ehdotukseni on se, että tultaisikin näistä oikein tietoisiksi. Ruvettaisiin käyttämään näitä aktiivisesti, koska jos keho ja mieli on hälytystilassa, niin sunhan pitää jotenkin aktiivisesti viestiä tälle organismille. Yksi ainoa viesti. Ei ole mitään hätää. Ja nyt eiks niin? Kysehän voi olla siitä, että on hätä, että on hirveä kiire ja asiat on kaatumassa kerta kaikkiaan ja projektit on menossa aivan minne sattuu ja asiakas huutaa joka tuutista korvaan. Siitä huolimatta tärkeintähän on se, että tämä keho ja mieli saataisiin semmoiseen niin kuin rauhantilaan, koska siitä rauhantilasta sä pystyt
luomaan uusia ideoita. Sä saat kaiken kapasiteettisi käyttöön. Se hankaluushan tässä stressissä on se, että se kapeuttaa meitä monella tavalla. Erityisesti se kapeuttaa kognitiota, eli ajattelukapasiteettia. Tämän kognition sijainti, se asuu meidän korteksissa, ja korteksi on siis aivokuori. Aivokuori on tässä kallon päällä aivan ohut kerros, mutta se on hyvin poimuinen. Eli jos me avattaisiin se, niin sieltä tulisi pari jalkapallokenttää. En tiedä nyt tulisiko pari, mutta iso tila kuitenkin. Eli siellä on valtavasti ikään kuin tapahtumia koko ajan. Ja se, mitä stressin tiedetään tekevän, se kapeuttaa nimenomaan meidän kognitiota. Ja nyt mä palaan taas tähän aikaisempaan turbovaihteeseen, siis tähän turbovaihteeseen, jonka mä ammuin alas. Niin meitähän on aina kehotettu, että joku tulee tämmöinen hankala tilanne, niin ajattele. Ja nyt se todellisuushan näyttäytyykin aivan toisin, kun me tiedetään, että ajatteluhan kapeutuu ihan älyttömästi. Me joudutaan tähän, mitä mä aikaisemmin sanoin, noidan kehäkieppiin. Eli sä aloitat yhdestä ajatuksesta ja ajattelet tunnin ja päädyt samaan ajatukseen. Eli sä et pääse, sä puhutaan niin kuin ajatella out of the box, niin stressissä ajattelee in the box. Ja sulla ei ole mitään mahdollisuutta ajattelun keinoin päästä sieltä boksista ulos. Eli ikään kuin luoviin, uusiin, ratkaiseviin, ratkaisukeskeisiin ajatuksiin. Eli sun kognitio on enemmän tai vähemmän pois pelistä. Ja sä voit joskus ihmetellä, että miten mä nyt tämmöistä pikkuasiaa osaan niin tässä ratkaista. Joskus tuntuu, että päätöksenteko on tullut ihan hirveän vaikeaksi. Että sä niin kuin kaupassa mietit hirveän pitkään, että ostaanko mä tota vai tota. Siis mitä sä et ole koskaan ennen tehnyt. Niin sä huomaat tämmöisissä pienissä asioissa, että sun on vaikea tehdä päätöksiä, vaikea ratkaista asioita. Sieltä niin kuin jotenkin tyhjää pyörittelemään, että ikään kuin aivoissa ei tapahtuisikaan yhtään mitään. No kun me tiedetään, että tämä korteksi on nyt pois pelistä enemmän tai vähemmän, niin meidän on ihan pakko kääntyä näiden muiden informaatiokanavien puoleen. Ja tulla niistä tietoiseksi ja käyttää niitä aktiivisesti hyväksi. Ja samalla kun me näin tehdään, niin me tietyllä tavalla huijataan, se oli innoittava sana, mutta pikkusen niin kuin huijataan aivoja, kun me yritetään sanoa sille, tai näiden kautta sanotaan sille, että hei, ei ole mitään hätää, kyllä tämä tästä, asioilla taipumus järjestyä ja mitä tahansa niin kuin ajatuksia tähän suuntaan. Mutta siis tavoite on antaa organismille sellainen viesti, että ei ole mitään hätää. No yksi keino tehdä se on hakea jotakin kokemusta, uutta kokemusta itselleen aistien kautta. No me tiedetään kaikki mitä aistit on ja oikeastaan tässä voisinkin kysyä tai pyytää sinua hetken pohtimaan, mikä aisti sulle on niin kuin rakkain, tärkein. Koska se on hirveän tärkeää, että sinä rupeatkin niin kuin jalostamaan tai vahvistamaan sitä. Toisille se on visuaalinen. Eikö se ole tärkeää nähdä jotain juttuja? Nyt valitettavasti me ei voida mennä paljon katsomaan esimerkiksi taiteita tai kauniita, huikeita kulttuurielämyksiä minnekään ainakaan sisätiloihin. Mutta visuaalisesti voi lisätä elämänsä paljon asioita. Ja sen mä unohdin sanoa, että nämä kaikki informaatiokanavat toimii periaatteella pientä ja arkista. Tavallaan ne on mikrotekoja. En pyydä teitä muuttamaan elämääni tai tekemään suurta elämänmuutosta, vaan pieniä mikromuutoksia arkeen. Aistit, no jos me otetaan se visuaalinen, niin kuinka tärkeää on antaa silmilleen jotakin kaunista tai erilaista? Joskus se tarkoittaa sitä, että kun sä oot istunut pitkään näytön edessä, niin sä nostat katseesi ja käännyt niin, että sä näet ikkunasta ulos. Eli sä saat silmillesi
perspektiiviä. Tämä on yksi visuaalisen aistin käyttö, joka heti alentaa stressiä. Voi olla myöskin, että sä ostat kauniita kukkia työpöydällesi. Laitat sen oikein nätiksi. Ja samalla siinä, kun kukat tuoksuvat, sä saat tämän toisen aistin käyttöön. Ja näillä aistikokemuksilla sä annat koko ajan keholle ja organismille viestiä siitä, että hei, on muutakin elämää. Ikään kuin on muitakin, on muutakin informaatiota olemassa kuin tämä hirveä stressi tässä. Aistien monipuolinen käyttö on tärkeää. Kuunteleminen ja erityisesti musiikki, kun se tiedetään, että se on tunteiden kieli, se siis koskettaa aivojen limbistä järjestelmää, jossa tunteet asuu. Musiikin kuuntelu on erinomaista, ja jos sulla on joku mielimusiikki, niin sitä vaan soimaa. Tai jos sulla on Oura ehdottaa tai aktiivirannekin ehdottaa jotain meditaatiojuttua, musiikkia, niin kuuntele niitä. Ne on rakennettu niin, että ne kutsuu sun alfa-aallot esiin, jotka on tätä rauhallista aivoaaltoa. Tuntoaisti. Tuli mieleen, meillä oli stressivebinaari tässä Tainan kanssa männäkuussa, ja siellä tuli niin ihana juttu esiin tästä niin kuin aistista, joka liittyy osittain myös tuohon kehotuntemukseen, johon mennään. Siis tämä, kun oli kovat pakkat, tai kun oli paljon lunta, niin ihmiset kehitti tämmöisen kuin villasukkakävely. Eli siinä sai monen tasoisesti aistia. Ei niin, että sä meetkin villasukilla kävelemään sinne. Siinä tulee monta asiaa samanaikaisesti. Ensinnäkin uutuuden viehätystä, joka aina inspiroi mieltä. Ja siinä tuli kokemus siitä, että mitä kun sä tavallaan oletkin siellä vieläkin paljon jaloin siellä lumessa, että miltä se tuntuu. Ja siis myöskin siinä koettiin jotakin tuntoaistilla. Se tuntuu todella erilaiselta, miellyttävältä, kuin paljon miellyttävältä, tai siis erilaiselta miellyttävältä kuin että siellä kulkisi paksujen kenkien kanssa. Eli nämä on tosi pieniä asioita, tosi tärkeitä asioita, kun yrität viestiä tai kun siis viestit kokonaisorganismille, että ei ole mitään hätää. Ei, makuaisti. Sehän on helppoa, siis jos tykkää syvästä ruoasta, niin kannattaa niin kuin stressin iskiessä niin mennäkin keittiön tekemään jotain hyvää. Tai tilata tai hakea takeawayna jostain jotain, mistä oikein tykkää. Makuaisti on hirveän tärkeä ja rauhoittaa mieltä todella paljon. Hyvät maut. No, jos sattuu olemaan sillä päällä, että on niin kuin tämä energiatalousoire, tämä ei tee mitään mieli syödä, ei ole ruokahalua, ällöttääkin ajatella, että pitäisi syödä, niin silloin on makuaistin kanssa vaikea puljata. Mutta jos sitten syö jotain, niin mieluummin, että nappaa jotain hömppää jääkaapistakin, ottaa jotain, mistä ihan varmasti nauttii makuaisti. Okei, kehotuntemus. Kehotuntemushan siis tarkoittaa, että jotain tuntuu kehossa. Se siis esimerkiksi kaikki tuntee kehotuntemuksen kylmät väreet. Että joku asia niin kun herättää siis jotain sellaista, että jopa niin kun korvat nousee pystyyn, se on jännä ilmiö, joka kertoo siitä, miten hirveän voimakkaasti keho reagoi tunteisiin. Se on tunne, jota me tunnetaan, josta sitten karvat nousee pystyyn. Kehotuntemuksia kannattaa sitten stressissä lisätä. No mitä ne voisi olla? Saunominen on aivan erinomainen juttu muuten. Tai pikkuhikoilu. Saunaakaan ei kannata
mennä nyt ihan mitään hirveitä jättilöilyjä vetämään, koska silloin taas keho voi aktivoitua luulemaan, että nyt on hätätila ja stressi sen kun lisääntyy. Ja se saunassa hikoilu on sikälikin hyvä, että kun meidän fysiologiassa stressissä, erityisesti stressihormoni kortisoli, on jäänyt pysyvästi koholle kehossa, ikävä juttu se kortisoli, niin se poistuu elimistöstä helposti hikoilemalla tai itkemällä. Et kannattaa ruveta kovasti itkemään tai katsomaan surullisia elokuvia, että saa aikaiseksi kyyneleitä. Tämä, niin kuin sanoin, tuo villasukkakärjyllä hangessa, niin oli myös tätä kehotuntemusta. Ja myöskin siis se semmoinen jännä niin kuin hirveästi auttaa keho koko organismia, esimerkiksi tämmöinen niin kuin vaihtelevat lämmöt, mutta tietysti kaikki, jotka käy avannossa, tietää tämän erinomaisen hyvin, mikä endorfiinipiikki siitä tulee, kun hyppää avantoon saunasta ja tulee tätä lämmönvaihtelua kehotuntemuksena. Kehotuntemus voi olla myöskin, nythän on paljon stressin hoitokeinonakin ehdotettu siis esimerkiksi painopeitto. Et kun sulla on päällä jotain oikein painavaa, niin se on hyvin rauhoittavaa. Eli painopeitto on ihan hyvä idea. Sitä käytetään erittäin hyvällä menestyksellä jopa ADHD-lapsilla. Siis ADHD-lapset rauhoittuu. Ja se niin kuin yltiön levottomuus tasaantuu painopeitolla. Erinomainen keino. En saa mitään sponsorirahaa painopeiton valmistajilta, mutta tämä kokemuksesta tai toisten, mitä on toisilta kuullut. Eli lähde hakemaan itsellesi erilaisia kehotuntemuksia. Jos ei muuta, niin nipistele itseäsi. Niin keho tietää, että okei, täällä on niin kuin elämää, täällä tapahtuu jotain. Pikkusen nipistelyä, niin keho saa kokemuksen siitä, että elämä jatkuu. Okei, liike. Liike, no kaikki tietää, mitä liike tarkoittaa. Ja tässähän mä nyt tietysti ehdotan taas sitä, että ei lähdettäisikään nyt sille niin kuin rajulle lenkille tai hirveä löylysysteemi, vaan rajulle lenkille, jossa totta kai sitten endorfiini ja dopamiini, jotka on mielihyvä hormoneita, aktivoituu. Ja siitä tulee jopa siis onnellisuuden tunne. Endorfiini humalahan on aivan ihana. Et siinähän vallan haluaisi olla koko ajan, mutta se valitettavasti kestää niin lyhyen aikaa. Ja se ei voita stressihormonien jylläämistä kehossa. Eli se ei niinku kumoa stressihormoneita toi endorfiinikaan. Et ihan kivahan sinne stressiin on välillä saada niitä endorfiinipiikkejä. Ja en tietenkään ehdota sitä, että nyt lopetetaan kaikki hikiurheilu, ei missään tapauksessa. Mä kehottaisin, tai siis suosittelisin, että sen lisäksi lisäisi siihen liikkeeseen, fyysiseen harjoitteluun venyttelyjä. Ja venyttelyt on tärkeitä sen takia, että nyt kun siellä kehossa on kortisolia, ja stressin alussa siellä oli adrenaliini ja noradrenaliini, ja siellä on niin kuin kaiken näköistä koktailia virtaa suonissa, niin niillä on taipumus jumittaa kehoa, erityisesti lihaksia. Ja voi tulla erilaisia pinteitä kehoon, jumeja. Sen vuoksi esimerkiksi stressioirelistoissa lukee paljon selkäkipu, päänsärky, joka johtuu niskahartiaseudun jännittyneisyydestä. Niin kaikki tämä kertoo siitä, että keho joutuu myös koville stressissä. Ja sen vuoksi venyttely on erinomainen vastalääke tälle kehon jumiutumiselle, johon siihenkin niin kuin turtuu ja tottuu, ottaa vaan
panadolia tai ibuprofeenia, kun päätä särkee. Ja hyviä lääkkeitä ihan ei siinä mitään. Mutta siis ehdottomasti suosittelen venyttelyjä. Ja varsinkin jos niitä tehojumppia ja lenkkejä haluaa tehdä, niin lisää niihin venyttelyt. Ja silloin niin kuin koko keho aukeaa ja jälleen lähetetään organismille, tälle kokonaisuudelle viesti siitä, että ei ole mitään hätää. Ja aivot suostuu tähän viestiin, kuuntelee tätä viestiä ja odottaa vaan, että näitä viestiä tulee, koska melkein sekin rupeaa olemaan väsynyt siitä, että pitää olla niin kuin jatkuvassa ylikierros tai ylipassiivis stressitilassa. Liikettä voi olla myös taas pieni arkinen, eli kun olet 45 minuuttia on se sykli. Kun olet 45 minuuttia istunut koneen ääressä, niin nouse ylös ja lähde kiertämään vaikka talo tai kortteli. Ja tietysti kun ihminen on stressaantunut, niin sehän ajattelee, että ei mulla nyt aikaa mikään korttelikierrokselle lähtee, että hyvä jos talon ympäri tai hyvä jos käväsen keittiössä ja takastaa käyn parvekkeella. Mutta se on kovasti suositeltavaa, että semmoinen pienikin liike 45 minuutin välein, kun sanotaan, että se on tunnin välein, mutta ihan oikeasti se on 45 minuutin välein, vaikka nousee vaan ylös tuoliltansa ja näytön äärestä ja venyttelee ja katsoo, että onko tämä liikeradat vielä kunnossa. Suosittelen suuresti. Ja niin kuin nämähän on kaikki, niin kuin näette nuo viivat tuolla, ne kaikki liittyy kaikkeen. Eli kaikki koko ajan keskustelee keskenään. Samalla kun sä teet jotain liikettä, niin sun, sä aktivoit erilaisia aisteja, eli sä saat kehotuntemuksia. Jos sä esimerkiksi lähdet liikkeelle rauhalliselle kävelylle metsään, erittäin suositeltavaa, niin sä saat siellä hirveän monenlaisia aistikokemuksia, tuoksuja, visuaalisesti rikastut. Ja tämähän on ihan medisiinassakin, lääkärikin suosittelee rauhallisia kävelyjä metsässä. Että sekin on nyt sitten ihan oikeasti tunnustettu, kun se on tunnustettu medisiinapuolelle, se aina näemme. Okei, sitten vielä tunne. Tunteitahan me tunnetaan kovasti tietysti, paitsi stressissä sitten voi olla, että tunteetkin ikään kuin kapeutuu. Ja ainoa tunne, jotenkin se päällimmäinen tunne, rupeakin olemaan se ärtymys. Niin kannattaa lähteä hakemaan muita tunnereaktioita itselleen, tunnekokemuksia. Nehän on esimerkiksi mitä voi tehdä. Niin huumorihan on, nauraminen on aivan erinomainen tunne. Ja siitä myöskin erittyy dopamiinia mielihyvähormonia. Endorfiineja ja dopamiineja. Siis pitää tauko, kunnon tauko ja katsoa joku leffa, joka naurattaa. Tai se, mitä mä usein teen silloin, kun mulla on niin kun alkaa olla ärtymys, päällimmäinen tunne, niin mä luen vitsikirjaa. Tai joku vitsi ainakin, vaikka silloin on usein kauhean kriittinenkin, kun on ärtynyt, eikö niin kauhean kriittinen, niin kiukustuu kaikista ja katsoo kaikkia niin kuin kiukkuisen silmällä sen läpi, niin lukee vitsikirjaa ja joku vitsi siellä ainakin naurattaa, niin nauraminen on aivan erinomainen keino saada stressiä alemmaksi kehossa. Ja siis muutkin, niin kuin mä sanoin, että surullisuuden tunne on tunne, että hakee surullisuuden tunnetta, on ihan hyvä juttu sekin. Niin kuin mä sanoin, jos oikein onnistuu itkemään, niin kyynelten kautta sitten kortisolia poistuu kehosta.
Eli erilaisia tunnekokemuksia, pieniä, vitsinpoikasia sinne tänne, niin taas tämä kokonaisuus saa viestiä siitä, että ei ole mitään hätää. Nämä on meidän turvavaihteet ja niitä on siis 4. Ja se, mitä tässä nyt ei lue, mutta minkä voisin vielä sanoa, on, että tietysti miettii, että mitä niitä hyviä lääkkeitä nyt sitten olisi nimenomaan siihen, että saataisiin tämä kortisolitaso, joka jää kroonistuvassa stressissä korkeaksi ja aiheuttaa muun muassa sitten näitä syömisjuttuja ja näitä unijuttuja pahasti. Se on se kortisoli, joka on vähän yksinen syltytehdas siellä sitten, ikävä juttu. Niin kortisolia saa alennettua parhaiten. Ihania uutisia. Kortisolia saa alennettua parhaiten tummalla suklaalla. Sen täytyy olla, sen kaakaopitoisuuden pitää olla 70% tai yli. Eli mikä olisi ihanampaa kuin laittaa kuulokkeet korville, kuunnella mielimusiikkia, kulkea metsässä talvella villasukissa ja syödä tummaa suklaata. Silloin kokonaisuus tajuu, että hei, enköhän mä luovu nyt tästä stressireaktiosta. Että tässähän on kaikki ihan hyvin. Vaikkei se kestäisi kuin 50 minuuttia, niin se auttaa sua enemmän kuin väkisin puskeminen ajattelulla eteenpäin. Ja silloin, kun sä saat sen stressin laukeamaan kehosta ja mielestä, niin silloin kognitio, toi ajattelukapasiteetti, tulee taas täyteen käyttöön. Eli sä huomaat, että ajatus virtaa paremmin, yhtäkkiä sulle tuleekin uusia ajatuksia. Ja totta kai sä toteat myös, että stressioireet alkaa helpottaa. Mulla olisi sulle, Tiia, semmoinen kysymys, että voiko stressi sitten olla hyväksi, koska sanotaan, että tai aika moni toteaa, että pienen stressin alla itse asiassa työskentelee tehokkaimmin ja tuottavammin ja energiat virtaavat. Mistä silloin on kysymys? Ilman muuta, silloin on, se on hyvä, tosi hyvä kysymys, tosi tärkeä, että otit esille. Siis on tämmöiset käsitteet kuin eustress ja distress, siis vanhat käsitteet, eli eustress ja distress. Eustress on nimenomaan tätä positiivista stressiä. Se on vähän ikävää, että se on nimetty stressiksi, koska stressi kuitenkin lähtee niin vahvasti viittaamaan johonkin negatiiviseen. Ja kun tiedetään stressin reaktiot ja muut, mitä nyt ollaan nähty tässä tunnin aikana, niin ne ei juurikaan kivoja ole. Kyse on enemmänkin korkeasta vireystilasta. Ja korkea vireystila syntyy siitä, että on motivoitunut, innostunut. Motivaatiohan on käyttövoima, tuuppausvoima. Se tuuppaa, vie sua eteenpäin semmoisia asioita kohden, joita sä haluat, jotka on sun tavoitteita. Ja silloinhan sä pääset lähes niin kuin tämmöiseen flow-tilaan. Sä teet innolla ja niin kuin kuplivalla energialla asioita. Ja se on tätä positiivista stressiä. Ja sen erottaa negatiivisesta tästä distressistä siitä, että siitä ei synny stressioireita. Nyt sä sanoit yhden aika avainasian ja sä mainitsit motivaation. Ja motivaatio, eli motivaatiolla on iso rooli myöskin tässä. Ja vähän liittyen siihen, minkälaisia viestejä me olemme täältä saaneet ja minkälaisia kommentteja, itse asiassa tästä meillä onkin aika mainio polku sitten eteenpäin. Eli mä luulen, että seuraavalla kerralla, kun me tavataan, toivottavasti mahdollisimman monen kanssa teistä, niin me mennäänkin motivaation lähteille. Eikö niin, Tiia? Tuossa näin kulmassa kysymyksen, että onko motivaatio sama kuin positiivinen stressi tavallaan. Tietysti motivaatiotakin on sit monen
asteista. Voi olla vain vähän motivoitunut tai sitten paljon motivoitunut. Et silloin kun on oikein motivoitunut, niin kyllä, silloin on positiivista stressiä ilmassa. Ja siitä kannattaa ottaa kaikki irti. Ja tietenkin kuunnella sitä, että milloin menee överiksi, että alkaako tulla stressioireita. Mutta positiivinen stressi toivotetaan tervetulleeksi tähänkin päivään. Ja täällä meitä kompataan, eli motivaatio tuntuu kiinnostavan, ja me ollaan jo varattu sellainen päivä kuin 25. Ja sitten Joksin kanssa työstetään tätä ajatusta sitten eteenpäin. Täällä on tullut, tänne chattikanavalle on tullut aika mainioita asioita, ja mä Joksi nyt ajattelin ihan itse täältä poimia joitakin ja täällä oli mun mielestä ihan alkuun oli yksi niin kuin todella hyvä huomio, jossa todettiin, että eniten itseä esimiehenä stressaa, kun omat tiimiläiset ovat koronaväsyneitä ja puolitoivottomia, eikä oikein löydä heille mitään uutta piristävää. Sama vanha viesti, kyllä tämä rokotusten myötä helpottaa, ei oikein enää tunnu auttavan. Sama henkilö tässä tämän session myötä sitten toikin jo itse asiassa vastasi itse siihen kysymykseen, eli totesi, että no niin, sieltähän se tuli, eli pientä ja arkista. Käytännössä esimiehen ja johtajan roolissa se paras, mitä voi tehdä, on antaa aikaa alaisille olla läsnä, vaikka me ollaankin etänä. Olla vuorovaikutuksessa, yhteydessä, vaikka ei olisi mitään asiaa. Saisin mä tähän sen nopeasti sanoa, että toi on niin kuin tosi tärkeä asia, koska se, mihin pikkusen viittasin tuolla alussa, että tämmöinen pitkittynyt stressi, mitä tämä koronakin nyt tuo monitasoisesti, niin siitä voi tulla niin kuin traumaattinen kokemus. Eli se lähteekin niin kuin tosi vahvasti niin kuin kaventamaan itseä. Ja vielä niin kuin me ei olla nähtykään vielä kaikkia niitä posttraumaattisia stressireaktioita, joita tästä koronasta sitten aikanaan syntyy. Niin näissäkin traumaattisissa tilanteissa, siis kun tämä alkaa olla jo monenlaista traumatisoivaa, niin se pieni ja arkinen, se auttaa. Sun ei tarvitse tehdä mitään muuta. Sun ei tarvitse yhtäkkiä keksiä jotain aivan uutta ja uskomatonta ja superia. Tehkää pientä ja arkista ja erilaista. Aivot uskoo. Ja tähän liittyy se, että varsinkin avainrooleissa toimivilla henkilöillä, niin heilläkin on koronaväsymys. Joskin se näkyy siellä tiimiläisissä ja myöskin se näkyy siinä ihan ilmiönä. Et itse kun on tietysti näen aika monelta kantilta asioita, niin huomaa ihan selvästi, että viime keväänä kovasti puhuttiin perjantai-kaffeista ja niin edelleen. Mutta itse asiassa ne on kovasti vähentyneet ja niitä ei enää samalla tavalla harrastetakaan kuin viime kevään aikana. Ja voipi olla, että se olisi ihan paikallaan vielä toistaiseksikin. Se, mitä myöskin hienoa palautetta tuolla chatissa, että jos joku on ehtinyt käymään siellä, niin sieltä on tullut ihania omakohtaisia myöskin ajatuksia siitä, että millä tavalla voi voimaannuttaa itseään ja rauhoittaa itseään kuormittuneessa tilanteessa. Kutominen nousi sieltä, eli kutominen, joka liittyy nimenomaan siihen nerokkaaseen intuitiiviseen oivallukseen, eli uuden informaatiokanavan käyttö, joka rauhoittaa. Ja palapelit, joku on keksinyt palapelit, sekin on ihana, joo. Aina. Me voitaisiin tehdä niin, että jatketaan tämmöisellä epävirallisella sessiolla tässä vielä vähän aikaa, ja kun porukka varmaan tässä 10 aikaan saattaa olla sopinut muita tekemisiä, niin ne, jotka on kiireessä menossa muualle, niin vapautetaan heidät muihin hommiin. Ja laitetaan. Joo, ja kiitos kaikille. Kiva, kun osallistuitte. Laitetaan toi nauhoitus tässä kohtaan poikki ja jatketaan.